vartuin semmoisessa ympäristössä, missä ei juurikaan ollut mitään hienoja autoja ihan maalla, mutta kuitenkin meidän perhe liikkui paljon ja käytiin maailmalla ja näin, niin sitten niitä näkyy siellä ja niitä näkyy elokuvissa lähinnä ja sarjafilmeissä. Että sitä kautta tuli sitten sellainen tunne, että tuohon maailmaan on jotenkin päästävä sisälle. Viimeiset reilu 10 vuotta olet tehnyt autokauppaa vintage- ja historia-autojen kanssa. Mistä tämä tämmöinen ajatus lähti myydä vähän erikoisempaa kalustoa? Se oli aika luonnollinen juttu mulle, koska ne on aina ollut lähellä mun sydäntä, ennen kaikkea klassikkoautot, vanhat autot. Ja sitten kun mä olin 15 vuotta myynyt uusia Porscheja, toki myöskin siinä käytettyjä samalla, niin sitten mä jäin pois aikansa kutakin sieltä ja päätin, että nyt jos mä rupean tekemään omiin nimiini itsenäisesti jotain, niin en mä sitten tee sitä koskaan, että se on tehtävä nyt. Sä oot pitkään työskennellyt urheiluautojen kanssa Suomessa. Millä tavalla tämä kulttuuri on kehittynyt tai muuttunut? 90-luvulla uusia urheiluautoja kohtaan oli jopa tämmöistä aggressiota aika paljon ja tehtiin paljon ilkivaltaa. Nykyään sitäkään ei ole niin paljon, on paljon hyväksyttävämpää ja on yleistynyt niin paljon. Mutta taas sitten vanhempi klassikkoauto, niin on koettu aina mun mielestä lähes poikkeuksetta positiivisena asiana. Ja tulee hymyilyjä ja peukkuja liikenteessä. Sulla on vahvat suhteet suomalaisiin autokeräilijöihin. Kuinka erikoista kalustoa täältä Suomesta löytyy? Kyllä Suomesta löytyy erittäin erikoista kalustoa. Ihan pukatteista 30-luvun avo-Mercedeksistä lähtien. Sä oot erikoistunut myymään tämmöisiä vanhoja urheiluautoja. Mistä ne autot löytyy ja tulee? No, kyllä oman verkoston kautta ja sitten uusia kontakteja tulee jatkuvasti, niin kyllä Suomesta mä parhaiten löydän niitä autoja. Ja sitten valitettavasti se käy monesti niin, että ne sitten lähtee jonnekin muualle täältä, kun mä laitan ne julkisesti myyntiin ja niitä saadetaan katsoa netistä ihan mistä tahansa päin maailmaa. Ja ulkomaalaisia on aika paljon enemmän kuin suomalaisia. Ja myöskin autokerheilijöitä. Niin, ja nykypäivänä kaikki on niin kansainvälistä ja paljon helpompaa kuin ennen, niin auto saattaa päätyä mihin tahansa. Suomessa järjestetään tämmöisiä erilaisia tapahtumia, mitkä liittyy näihin urheiluautoihin ja klassikkoautoihin. Kerro vähän näistä. No, mä oon ollut paljon näiden järjestämisessä mukana ja varsinkin tykkään olla mukana tällaisissa monimerkkitapahtumissa, mitkä tuo sitten kaikkia harrastajia yhteen. Harrastajat. Muun muassa Lahden Classic Motor Show olin alusta asti on ollut mukana ideoimassa sitä. Se on täyttää nyt 10 vuotta, kun se ensi vuonna taitaa olla 10 vuotta. Se on paisunut aika isoksi tapahtumaksi. Ja se kokoaa todellakin kaikki vanhojen autojen harrastajat yhteen. Ja sitten on tällainen urheiluautotapahtuma, missä näkyy uudempiakin autoja, niin on tämä Turun Classic Sports Car Concours d'Elegance, joka on myös järjestetty nyt 20 vuotta. Mä oon melkein alusta asti ollut senkin järjestelyssä mukana. Sun kohdalla harrastuksesta on tullut työ. Mikä on tänä päivänä sun suhtautuminen urheiluautoihin, erilaisiin autoihin? Onko se puhdasta duunia vai vieläkö jotkut autot saa sydämen läpättämään? Toki kaikkea vähän saattaa leipääntyä, mutta kyllä tässä tarpeeksi vaihtelua on, että on monenlaista. Ja sitten tässä voin ihan mainita, että tässä viime aikoina tullut mielenkiinnon kohteeksi Classic Range Roverit muun muassa, mitkä alettiin tekemään 70-luvun alussa ja sitten viimeiset tehtiin tuossa 90-luvun alussa, niin niitä on nyt tässä tullut myytyä ja hankittua varastoon useampia ja se on vähän vaihtelua. Vuosien varrella sä oot päässyt kokeilemaan monenlaisia unelma-autoja, mutta onko vielä jotain semmoisia autounelmia, mitä himottaisi päästä ajamaan tai omistamaan tai myymään? Kyllä sellainen tietynlainen omistamisen halu on tästä pikkuhiljaa kaikonnut, että riittää kun saa niitä kokemuksia. Ja ei niitä koskaan ole liikaa. Että